Sitä tarvitsee oikein tulla käymään täällä Tyrpään. Onko tää nyt Pyhän Olavin kirkko sitten? Katso näitä maalauksia ja kaikkea. On aika mykistävä paikka. On saanut rauhalla maalailla ja se joku toinen. Nyt voi olla, että ei oikein selostusääni kuulu, kun ei täällä viitti kovaa puhua. On kyllä aika mykistävä paikka. Se joku kusipää poltti tämän silloin 80-luvun lopuilla. Täällä taitaa olla joku sakasti. Joo. Joo. Pikkusen hieno ovi. No niin, täällä on näitä vanhoja työkaluja, mikä kiinnostaa. Talokoolaisten käy. Onpas outo. Kyllä tuo käyttämiä täytyy olla työkaluja. Pikkusen vanhempia paanoja. No, miksi se kiiltään on? 1748. Huhhuh. Siinäkin on vanha paano. On siihen pikkusen saanut sataa vettä, että paanu menee ton näköiseksi. Tästä on tää sivuovi uloskäynti. Tuolla on Sastamala, entinen Vammala. Tää hienolla paikalla. Eipä ole tässäkään tullut käytyä, nyt kun ajelin kerran täällä huudeillani. Ja tää oli auki. Silloin täytyy tulla kattoon ehdottomasti. Joo. Sieltä se terva valuu pikkuhiljaa. Paanuista. Täällä on ihana tervan tuoksu. Siinä hirveä työmaa ollut, kun ne teki tän uusiksi. Sen yhden kusipään takia. Siinä on niitä palaneita. Se on varmaan ovi ollut, kun tuossa on lukko. Voi voi.
todistajien läsnä ollessa. Pistetään vapaaehtoinen pääsymaksu. Kyllä täytyy olla nuuka, jos ei tonne rahaa laita. Joo. Siinä saarnas tuolla. Tuossa on ihmisiä, niin en kehtaa kuvata sinne päin, niin katsotaan kohta lisää. Joo, tämä oli hieno kokemus. Kieltämättä, että kuuntelin tuossa tuon esittelyn, niin. Kyllä täällä kannattaa käydä, jos vaan on liikkumassa. Ehdottomasti. Se oli Osmo Rauhala ja Kuutti Lavonen, mikä nämä on maalaillut. Maalaukset täällä ja pikkusen krouvimpaa lankkua lattiassa. Ja. Mutta hieno paikka. Kannattaa pysähtyä. Näihin kuviin. Moikka.